Henna Kokkonen teki läpimurron ydinfysiikassa. Ja ministeri Elisabeth Rehn, ollut presidenttiehdokkana, mutta myös YK:n alipääsihteerinä Bosnia-Herzegovinan operaatiossa. UPin johtava tutkija Matti Pesu Anna puolisoineen sekä ministeri Jaakko Iloniemi tässä tervehti presidenttiparia. Ja Lasse Viren juoksija suuruus, nelinkertainen olympiavoittaja 70-luvulta Münchenistä ja Montrealista, kaatui 10 000 Münchenissä ja nousi ylös voittoon. Päivi Viren. Ja punaisessa asussa seiväshyppäjä Vilma Murto. M-bronssia Budapestin MM-kisoissa, Suomen ensimmäinen M-mitali seiväshypyssä kautta aikain. Myös EM-kultaa Istanbulissa. Ja sitten viihdetaiteilija sinivalkoinen Katri Helena ja Tommi Liimatainen. Tässä vielä Vilma Murron upea punaista elegansia. Tämä mies tuskin esittelyjä kaipaa. Rap-artisti Jere Pöyhönen eli Kääriä. Euroviisu 2 tältä vuodelta Liverpoolista. Cha cha cha. Kyllä, ja Kääriän puku tietysti illan odotetuimpia. Sen on suunnitellut Teemu Muurimäki yhdessä Ylen Elin Lairin kanssa. Ja nyt presidenttiä tervehtii Stig Bäcklund, vuoden veteraaniurheilija, siinä edellä hänen puolisonsa Ruud Bäcklund.